Yes, I have to. Hey guys. Okay, hey, you're full. Nimon. What? Nimon. Oh. Hi. No. No, where are you? Why are you? Oh, damn. What are you? Oh, about? No, it's stuck behind the box. Good shit. Job. Okay, you've broke it. Good job. No. I can't get it. Yeah, it's I'm fucked. I'm sorry, Nimon. Yeah, it's fucked. It's just oh, god. Yeah, you can ping it, but you can't actually get it. Good job. Yes. I got yelled. Ah, no! What? What was that? I got the attack. Oh, great, the wicked run safe. Oh god, missile on the camera. Spammy Caswell heti. Turpaan saman tien vaan. Yks on mä kyl mais. Syö paskaa! Lel. Pistaa se hengen. Hyvä se tapas. Oh god. En mä sano sulle mitään. Mikä toi on paljon? Se ilme. Ei, opeta, älä. Kiisusta näette odot. If you like that stank, pussy! Tää on meidän uusi tervehdys. Niin, senkin län on yhtä vittu, mun näkyy pelät, että sulla on shield cell ja kaasukanisteri kädessä samaan aikaan. Sit sä tähtäät vielä sillä aseella. Screenshot please. Työnnä silmä PCC. Aukatkaa tää ovi, mä en pääse täältä ulos. Niin, sieltä onkin tullut laatikko. Tule. Kilvat, kilvat, kilvat. Ne ei pääse tästä tänne päin. Räjähti. Paitsi nolle. Mikä mä puhut sulle heali? Mikä mulle heali? Mulla on täydet HP:t. Eihän oo. Onhan. Ei sulla. Sulla oli jo. Mä työn sinne ulos. Yks mois. Heidän kilpi. Ei, ne nostaa sen yhden pystyyn. Joku mois. Yks mais se on. Kaks maissa. Lataan kilvet. Työnnä se alha. Mä työnnän tää. Oikeella. Mais. Yes! No. Let's take the high ground here. No. And people just... Okay. Cool. Yeah, there's like two guys there. I'm just gonna fuck off. No, fuck them up. I don't have a gun. No, but okay, they're two I'm different gonna get squads. Up. Okay, I'm getting up. I'm getting up. Ah! Well, they have a gun. That's what I meant. I'm running away. Just punch them in the dick. Well, how did that work out for you? I didn't get to punch them. That's why it failed. Isn't that quite the issue? Avaa se ove. Breathe it in. Nice. Nice. Se oli, mä katsoin tuolla scopeilla, niin kun se katsoi kolme... Se meni just sinne, minne mä halusin se. Vitu Yeet-kaari näkyy sille. Can't it be by prostrate creepy? Gas, somebody okay. Inside. On the door. Down. Dead. That was fucking silly, dickhead. That is a weird play. Hey, look, we got killed by Apex Balance. There he is. That's perfect. Se oli vähän confusing experience. Confusing kompum. What? Bull. What? Bull. Bull.
Kyllä, pylly. Pelletillä on helppo tehdä niinku vitsejä, kun sanoo vaan pyllyä. Se on se hyvä vitsi. Pylly. En mä ole se. Mä olen vaan tyhmä. Fucking ass. Sekin on totta. Listen you asshole. Listen you asshole. Listen here you son of a bitch. Di-pada-pada. Täällä ollaan sellainen Partovar history. Kellään hiilejä? On. Tosi edes pasko siihen. Se olisi 50 sit. En lupaa mitä. Ai jo. Taivalla on tehty, jota kiertää planeetta. Planeetalla kaupungissa henkilö, jonka nimi on Palle. Mitä nuo sanat ovat? Planeetalla pylly. Sen nimi on Harri. Ovi kiinni, niin ei mä saanut ovekin. Niin lämmöt ei karkaa. Ovi kiinni, lämpö kalkaa. Siinä on sun naama muuten. No, kenen naama? Jai. Hyi, joku. Mä sain ton nauhalle. Ei. Ei. Sä oikeesti menostui vittu kanssa. Au no! Ei, mitä sä teet? Ei. Tää toimii ihan ok. Mä se katon. Ei. Ei Samu. Näin. Täältä sä tuu. Ei näin. Se on se. Mä kuolen. Ei tarvi kiitti. Omosta. Sanoin, että ei tarvi kiittää ja silti kiitin. Porukkaa tulossa. Sain sen sisään. Ne sopii tuolla kesin. Ah, sä blokkasit tän oven, totei sä se auki. Oh, joo. Hä? Ei vai. Did I break the door? Ei. Mitä? No jätetään se siihen. Jätetään se siihen. Sä paljasti. No, kyllä se pystyy ampuun sen kanisterin teoriasta, kun sit lähtee mun. Se on vittu kuva, että I broke the door. Ei ole. Thanks mate. Sliding into your DMs. Tää on joo. The sliding into your DMs, the video game. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a coffee can. Yes. Mitä shit? Spider-Man, Spider-Man, takes a dump in a coffee can. Aika törkeetä Spider-Man. Life's a balls, then he walls. This game sucks his spider balls. Rattijoppa. Rattijoppa! Ja lentopallo boy. Missä se kaverit on? Vaan leikin sen oven kanssa silleen, että aina kun sä painan purstiin, niin mä pistin oven kiinni. Joo, tuo. All shit's down. Mun alapuolella. Mä oon tästä alas. Oma on edes. Tää viimeinen oli täällä. Se oli yksittäinen kiipi. Last jeep. Cool. I can hear him.
tiedä, mutta täällä on vielä vissiin joku. Joo, se on täällä. Ei, sulla on sarja tuli aseme. Homo vittu, granaatti, heitä, perkele, granaatti ja satu. Oi, osuin. Selet. Se alue tulee. Mitä sä teet? Mä oon mennyt. Ei. Mene. Oliko se targetti sen, että... Tapuiks sä oikeesti sen? Mä tapoin ne kaikki. No niin. Teistä on ihan jonkun verran hyötyä. Vois olla enemmänkin, mut ei tää haittaa. Mun sun menee ruumis vaan siellä nurkassa. Ja se hetki, kun mä katon ylöspäin ja mä jää sut siinä, et ei. Mä olis siinä vaan brother. Brother, help me.